Mä oon tien haarassa, jossa tavoitteet ei ole ihan samassa tilassa. Rakenteet on muutoksessa murtuneet, mut mun haaveet, ne ei oo muuttuneet. On pyörinyt 20 vuotta kuvioissa, toiminut ja kehittynyt paikoissa, joissa on voinut tehdä ja toteuttaa. Samalla omaa ihmisyyttä kasvattaa. On ollut amis ja tahdon opastaa nuoria. Olla esimerkkinä jakaa elämän nuoria. Ei kaikkien tarvii olla yrittäjiä, mut itse ohjautuvia, osaavia yrittäviä. En halua sitoa ketään piinapenkkiin, siksi laiton itsenikin takaisin koulun penkkiin. On hyvä työmies nainen, tahdon jatkossakin olla samanlainen. Mut oman paikkani löytää, et joku toinen oman paikkansa vois löytää. Jos olis joku, jonka kanssa työ jakaa, voisin itsestänikin löytää lisää annettavaa. On perillä kun on työssä, josta pidän. Tiedän, että vielä paikan sen löydän, jossa arvostetaan ihmisyyttä, osaamista ja sitä, että on hauskaa seuraa. On hyvä työmies nainen.